Kunnon kevät Sportiasta ja maksaa voit vaikka OP-kotipankin käteisluotolla. Titania laatumaastopyörä 1990. Adidas Timor verkkarit 498. Adidas Gazelle tai Advance Tossut 399. Adidas College Pusero 399. Tai housut 299. Nyt Sportiasta. Tacos? Me? I don't know. My kids can do that. Hey, that wasn't so hard. With Old El Paso, great tasting tacos are as easy as 1, 2, 3. Goodyear Aquatret, jokaisen kesärengas. Ja uusi Eagle Aquatret, nyt kaikkiin autoihin. Syvät keskiurat ja V-muotoiset sivukanavat ohjaavat veden pois renkaan ja tienpinnan välistä. Vesiliirron riski vähenee merkittävästi, kun renkaan kosketuspinta tiehen on lähes täydellinen. Goodyear Aquatret. Jokasään kesärengas. Pitää, vaikka sataa. Adidas Timor verkkarit 498, Adidas Gazelle tai Advance Tossut 399, Adidas College Pusero 399. Nyt Sportiasta! Ai ilman muotovaahtoako? Ei. Muista päivittäin tosi hyvä kotimainen Biotsel. Puhelinyhtiöiden ysistudiosta päivää. Tässä minulla on aivan tavallinen sylimikro ja tässä radiolinjan GSM-europuhelin. Kun yhdistän ne toisiinsa, niin minulla on melkein täydellinen liikkuva toimisto. Voin työskennellä missä vain. Olla yhteydessä työpaikalleni, lähettää ja lukea sähköpostia ja hoitaa pankkiasioita. No niin, tänne näyttääkin tulevan tekstiviesti. Tässä kysytään, voiko tällä lähettää myös fakseja. Kyllä voi. GSM:ssä on älyä. Goodyear Aquatret pitää vaikka sataa. Aquatredit myy K-rengas ja huolto Oulussa. Thank you.